takapuolella punaisia valoja päin, kun ne tuli jo molemmin puolin kirkkaista ulkoa. Polvien välissä pöytää. Se menee ihan keskeltä näköjään. Joo, siellä on tuo sydän ja aina silloin, jos se menee, niin ohempi puoli, niin se saa siitä keskeltä. Niin se pidetään suorassa. Kyllä mä niitä on tehnyt kilometrin varmaan puhaitaa tämmöllä. Aita on niin 27 eri mallista aitaa. Mulla on aita kirja. Mä oon varmaan 100 kilometriä tehnyt aitoja ympäri Suomea ja vähän ulkomaillakin tehnyt aitoja. Niin juuri. Ja mulla on siitä kirjakin, kuinka aitoja tehdään ja missä seuruun tehdään. Joka seuruun tehdään eri juuri niin. Tästä on Suomen mestaruus kilpailukin joka vuosi, niin tän näreellenkin, niin siinä ratkaisee nopeus ja kauneus. Niin. Näitähän väännettiin ne kevät-talvel maaliskuulla. Sillähän mullakin on toiminimi Lentojätkä, kun kuljen jatkuvasti jossain päin maalimoita. Niin. Se siitä menee. Thank you.
lyömään saröön. Kauanko pitää tuolla tynnyrissä tuota aihiua? Se riippuu tietysti puun vahvuudesta, mutta 2 tunnista eteenpäin. Joo, joo. Ja vähintään se 2 tuntia täytyy haluta. Joo. Onko nää niinkö vesi paljon tuossa, vai höyrylläkö se lämmittää vai? Joo, höyry siis. Mulla on yks semmonen hirsilato tuossa. Nähdään kun nukkuppi napsahtaa käy. Koira täällä tulossa tai jo toista päivää ollut valmistumassa. Joo. Ei vielä ole. Työt se kestää niin kauan eteenpäin. Aurinkovalo, ulkovalo hämää tuota väriä. Näyttää, että se on ihan sitten se heikun punaisin. Se on. Joo. Siitä kiinni ja puristat oikein kuvia. Kastat sen tonne. Thank you.
Tää oli pelkää kaksi. Rahaa. Kaikki renkaat oli ihan viimeisen päälle. Moi! Lasten parkkipaikalla. Herkkuja. Tämä on puheita kuin viikset. Hyvinhän se halkes keskeltä. Mut kova homma. Niin. Eikö sä repiä? Joo. Minäpä siihen tuohon pysästä. Eikö sitä nytkin mallukirjoitusta? Tää on aina uniikki kappale, jokainen aita. Joo. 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 Jo
PM:n taakse täällä. Mä huusin täällä tehdä viiliä, niin kun katsoin just täällä tekee. Ja muuta. Noin. Jokohan siinä olisi pulveria tarpeeksi. Heitä yksi vielä. Joo. Mitä se nyt kyllä tehdä? Jos kovettuu kumis. Niin se jää kumminkin pilaan. Joo. Se ei moni nähnyt tämmöisellä sekoitetaan. Se on seka. Hiilen punaa on mä jäänyt, mä en ole veteetä. Niin, se on kokeiltava. Kuivassa tavarassa. Joo. Sitä vielä kastellaan siinä, mutta jos on mäleenpää, se lähtee sitten mukaan silloin. No joo. Vittu. Tuo ei tullut tarpeeksi tohon. Nyt on maat ja maat. Eikö se yhdessä kirkossa hutsuta tämmöisellä? Nyt pidetään peukalus pystyssä, että se onnistuu tuo. Niin kuin se menee nauhoon. No kyllä ne on epäonnistunut välillä. Se jää siihen. Sitä kun menee korjaamaan, niin ei onnistu. No niin. Sehän niin korjata ei voi. Ei, sitä okay. Voi. Me ollaan niin monta korjausta tehty, niin tuo... Susi sitten. Lopullinen susi. Joo, siitä tuli ihan pumeroon. Tämmönen sitten. No, on se aika hyvä. Aika hyvä, kun tekijät huomioon ottaen, niin mä sanoisin hurja hyvä. Ammattilaistalo. Joo. Mennäänkö sä vielä nyt toisesta? No kun tässä nyt on. Ihmisiä vai? Ihmisiä, ettei me tarvita vai? Eikö tää kosteus ole aika hyvä? Aika hyvä on jo. Eihän se paljon parempaa tuu enää. Ei. Se riittää. Onko toi tavallista hiekkaa vai sementtiä? Se on sementtiä. Sementtiä ja hiekka sekoitettuna tähän. Sähän voit kokeilla tuota vähän lyöttyä. Ei mä oikein osaa. Ei, mutta... Et osaa. Osaathan sä, kun mennä... Laittaa se kohdalla. Ei, väärin. Väärinpäin tietenkin, mutta pitää nyt kääntää sen ensin jo. Nyt tähän tuut näin ja tiedät näin. Tiit. Se on pienempi poka taitaa uskottaa. Silloin mä olen mielenkiintoinen se kolmannen kerran. Tuppas, no tuleppas nyt lyömään siihen vähän. Kyllä työ osaa. Niin no nyt. Katso, kyllähän myökin siitä tehdä. Vaan lyöt. Niin. Noin. Hyvä. No nyt. Sitä vaan. No. Kato, rupes tuleen tiilin näköistä heti. Voi että kun tulisi hyvä. No minä säkin nyt tuu lyömään vähän sen. Tuu lyömään sen. Mennessä niin vähän. Joo. Hienosti jos osaa. Teitä niin. Teitä okei, hartia voi vielä. Ei. Joo. Ja nehän on nykyään semmosia piirteitä. Eipä sitä tänne.
Siihen jäi mä. Siinä pitää aina olla, että on tekijän lei. Täytyy olla sen verran, että voi sanoa. Ja... Mä haluan käsin, kun saa jalalla tuo ylös. Jätä se ylös. Sitten pidät siellä ylähällä. Vaan kovasti. Joo, kova. Ei, kauppas kovaa. Vähän on. No yhdessä paljon. Ahaa, se oli ihan kevyt. Tahtuukos mun jalakasi? Nyt se hajus. Nyt se hajus. Mutta kyllä yleensä. Se nous. Se nous. Joo, se tiedätte, mitä se voi laittaa.